No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen videon nyt tämmöisestä tietokoneesta ja tämmöisistä tietokoneasioista. Mulle kävi nyt tämmönen tilanne, että mulla on ollut aikaisemmin tänä tietokoneena, jolla mä oon upannut tosiaan mun videot tänne YouTubeen ja tehnyt ylipäätänsä tämän totuusetsivä productionin niin kuin sen jakamispuolen, niin mulla on ollut tämmönen hyvin niin kuin yksinkertainen tietokone kuin Intel NUC, ja tää on vuodelta 2017 ja tää on niin kuin se halvin malli ollut silloin, eli tässä on Intel Celeroni. Ja mulla on ollut tämmönen kone, jolla mä oon tehnyt noi niinku internettihommat. Ja sitten mulla on ollut nää mun läppärit silleen, että mulla on nää niinku offlineissa. Ja sitten mä oon käyttänyt niinku samaa SSDtä näissä. Että jos ymmärrätte näistä ATK-jutuista, niin tajuutte sen, että Linuxilla käytännössä niin voi käyttää samaa kiintolevyä eri koneilla. Elikkä sul voi olla kone, joka on täysin offlineissa, ja kone, joka on täysin niinku onlineissa, ja sulla on kaikki niinku tietynlaiset laitteet siinä, niin sul voi olla niinku kaksi tietokonetta, joissa sä voit käyttää samaa käyttöjärjestelmää, ja sun ei tarvitse niinku siirtää sun tiedostoja minkään pilvipalveluiden tai minkään muun jutun avulla. Sulle ei tarvi olla mitään palvelin tai mitään. Sä voit pitää kaiken silleen. Niin, mä oon rakentanut itselleni tämmösen niin kuin ATK-systeemin. Eihän tää ole semmonen niin kuin juttu, jota vois mitenkään suositella ihmisille välttämättä. Mutta mun totusetsivä productioni on hyvin pitkälti perustunut tähän ATK-systeemiin. Joten tää siis hajos tää kone. Tää on siis vuodelta 2017 ja yksi päivä vaan kävi silleen, että okei, että näyttöön ei käytännössä niin kuin enää tullut yhtään mitään, että en tiedä mikä tähän nyt sitten tuli, mutta sinänsä ei ole suuri menetys. Tää on maksanut silloinkin vaan jotain 180 tai jotain, mutta Otin sitten tämmösen Intel NUC, ja tässä on nyt i3, joka on vähän silleen niin kuin kyllä paska juttu. Mä olisin ottanut kyllä se i5, jos olisi ollut mahdollista, mutta nyt kävi tälleen. Mutta kun mä teen täällä vaan ton internettipuolen tästä mun projektista, joskus on saattanut renderöidä jotain videoita, ja on helvetin mielenkiintoista, miten niinku tavallaan nopeasti jotkut videot, joita mä oon niinku renderöinyt full HD:na, niin on jopa tuolla Celeronilla mennyt, että ylipäätänsä jos mä oon videoita editoinut ja renderoinut, niin mä oon tehnyt sitten ne niinku offlineissa niinku valmiiksi noilla mun läppäreillä, ja sitten sen jälkeen mä oon niinku upannut ne. Et mulla on tämmönen kaksiosainen niinku tavallaan prosessi, niinku mä oon ihan ite ideoinut tän käytännössä. Elikkä tämä kone on sitten viime vuoden. Tämä oli niinku ilmeisesti, mä en tiedä, että onko tämän vuoden, tekeekö nämä joka vuosi tämän malliston ja silleen, mutta tämä oli sitten tämän vuoden ja katsotaan sitten, elikkä tää on hyvin samanlainen, onko nämä saman paksuisia, on ne jopa ihan saman paksuisia koneita Tässä on siis i3-2 ytimine ja CPU Marx Core oli jotain 6000, ja tossa mun neliytimisessä i7, mikä on tossa mun ThinkPadissa, niin siinä on CPU Marx Core oli kans 6000, niin mä ajattelin, että no tää on ihan tarpeeksi hyvä tähän, niin kuin, tähän tarkoitukseen. Ja sit mä ajattelin silleen kans, että koska tää i3, tää toimi pienemmillä wateilla, tää oli 15-wattinen prossu, kun taas sitten i5 ja i7 oli 28-wattisia, niin mä ajattelin, että kun näissä on aina se sama jäähytin, niin mä ajattelin, että tää saattaa pitää vähän puhinaa kanssa. Sitten meiltä löytyy tästä niinku Lightning, ja sitten on
USB 3 Super Speed 10 gigata, onko se 10 gigatavuus sekunnissa vai miten se menee? En mä tiedä, mutta sitten kuulokkeen mikrofoniliitäntä. Sitten täältä löytyy toinen lightning, onko tässä on kaksi lightning-keipeliä ja sitten on yksi HDMI, sitten on yksi mini display portti, sitten on verkko ja sitten on tuo USB tossa ja näin. Sitten mä en ota vielä tuota muovia tuosta irti, sitten Kensingtoni löytyy tosta, eli tässä koneessa. Tää oli vähän paska juttu, mutta nämä on nämä vitu standardit, en mä tiedä, että onko tämmöisellä raudalla sillä mitään käytännössä merkitystä, että jos tässä olisi käytetty vaan DDR3, mutta tässä koneessa mulla oli 8 gigaa DDR3 ja 8 giga on mun mielestä ihan niin kuin riittävästi. Mulla oli joskus semmoinen pöytäkone, siinä oli Intel i5 2500K ja sitten 16 gigaa ramia ja silleen, mutta nämä on yleensä siis tällaisia, että nämä avataan täältä pohjasta käsin näin. Nämä ruuvit. Nämä on siis tämmöisiä koneita, jotka on tosi hyviä niin kuin Linux-koneita, koska nämä on täysin Intelia. Linux on siis sellainen, että se ei toimi välttämättä niin hyvin, jos teillä on Nvidia-näyttistä, jotain esoteerisempaa verkkokorttia, esimerkiksi näitä, mitä lieneekään. Ehkä niin kuin Emolevien piirsarjat melkein kaikki toimii kyllä niin kuin Linuxilla ja muuta, mutta tai siis mä meinaan sitä, että ne emolevyt itsessään on yleensä kaikki Linux yhteen sopivia, mutta niissä saattaa olla jotain pieniä, jotain joku Bluetooth-adapteri tai joku juttu, joku joka vaatii jonkun proprietary härpäkkeen, että se toimii, tai niissä on joku äänikortti, jonka on valmistanut joku Creative tai jotain muuta tämmöistä, niin ne ei yleensä välttämättä toimi Linuxilla. Tai voi olla. Ja sitten ja jos niin kuin ATI:n näytöohjaimet ja muut tämmöiset, Nvidian näytöohjaimet ja muut, niin ne ei välttämättä ole kas niin toimivia niin kuin Linuxilla. Joten tämä on siinä mielessä hyviä Linux-koneita, että kun tämä Intel on siis yrityksenä sellainen, että nämä on niin kuin jopa sponsoroinut tätä Linux-projektia ihan hitosti, niin tämä sitten on sellainen joka varmasti toimii Linux-käyttöjärjestelmällä, koska tässä on pelkkää Intelin rautaa. Sitten täältä me saadaan tämä kone sitten auki ja mulla on tässä tämä mun SSD. Mulla on tämmönen 2,5-tuumainen, 500-giganen, 750 EVO. Siis tämähän on jo vanha käytännössä. Ostakaa Samsungia, jos haluatte kestäviä SSD:itä. Tää oli mulla siinä koneessa, siinä missä oli se i5 semmoinen pöytäkone 16 giga ramia. Mulla oli siinä, se toimii edelleen, mutta tämmöiseen koneeseen tähän käy kans niinku NVMe SSD. Ja tuossa mun uudemmassa ThinkPadissa, tuossa missä on toi i7, no on molemmissa i7, mutta tää on niinku uudempi vuosimalli, niin tähän käy kans niinku NVMe SSD, että jos mä niinku jotenkin haluan niinku käyttää tota levyä tässä koneessa, niin sekin toimii. Nämä koneet siis tulee tälleen, tässä on tää sataliitäntä, vähän tämmönen niinku, tässä on tämmönen, miksikä tätä voisi sanoa, mä en muista miksikä näitä sanotaan, että näitä tämmösiä kaapeleita, nää ei nyt ihan niin hyviä, kun siinä aikaisemmassa oli semmonen niinku tavallinen satakaapeli, joka meni semmoseen tavalliseen sataliitäntään, mutta tää menee tämmösellä vitun muoviklipsuhärpäkkeellä, joka ei välttämättä ole ihan niin hyvä ratkaisu, mutta
mutta tota, se on varmaan ihan toimiva kuitenkin. Eli näissä koneissa, kun te ostatte tämmöisen koneen, niin näissä ei siis tule mukana niin kuin tota, ollenkaan niin kuin muistia eikä kiintolevyä. Mutta sitten tämä esimerkiksi tuli tämmöisestä yrityksestä kuin Terastore, niin näissä pystyy valitsemaan se, että jos haluaa jonkun käyttöksen, nämä siellä oli jopa silleen, että ne pystyy asentamaan siihen tota Linuxista Ubuntu-puolesta. Mä itse käytän Fedora Linuxia, ei ollut semmoista vaihtoehtoa siellä edes. Mutta joo, niin tuota, mä sitten otin tähän vaan käytännössä tämmöisen. Tämä on Crucialin 8 giganen. Mä olisin kyllä mieluummin ottanut jotain Kingstonia tai jotain muuta ehkä muistia, mutta mä nyt jostain syystä otin tämmöisen sitten tähän. Tämä on 3200 MHz DDR4. Eli muuten mä olisin vaan ottanut tuosta vanhasta koneesta noin muistit tähän, mutta se nyt ei käynyt, koska ymmärrätte, että tota, tää on uudempaa standardia sitten. Ja tosiaan tota, no nämä muistikammat semmosia, että noihin ei kannata koskea noihin, vaan se muistikampa kannattaa ottaa kiinni täältä reunoista. Ja sitten tota, Tehdään tämä asennus tässä nyt sitten videolle. Mä nyt en pysty tätä teille tässä näyttämään, mutta käytännössä me työnnetään sen muistikko. Mä en jaksa tehdä tästä koko jutusta toista klippiä, mutta tota, tonne me se työnnettiin tolleen. Se on hyvin self-evidentti ja siinä on semmoinen pieni lovi, johon se työnnetään ja sitten vaan painetaan ja silleen, ja sitten se on siellä. Ja sitten tota, tämä kiintolevy tässä koneessa niin on vähän erilainen kuin tuossa aikaisemmassa meni ruuveella kiinni. Tässä tämä vaan niin kuin käytännössä niin tota, työnnetään täältä. Jaha, tässä on tämmöset ihmeelliset kumi täpät tossa. Kannattaa katsoa, että se menee oikein päin käytännössä tonne. Joo, se vaan liukuu tosta nyt päältä. Ja no, tää on nyt vähän tämmönen, en mä tiedä, onko toi nyt niin käytännössä niin hyvä, mutta tota, se on varmaan ihan hyvä ratkaisu muutenkin sitten, mutta semmonen. Elikkä nyt me voidaan laittaa tästä kiinni ja tota, sitten ryhtyä YouTube-videoiden uppoamishommiin käytännössä. Elikkä toisin sanoen, mun ei siis tarvinnut tehdä mitään niin kuin asentamista, mun ei tarvinnut asentaa mitään käyttöjärjestelmiä, ei mitään. Windowsilla ei takuulla, ei vitus, ei ikinä toimis, ei takuulla toimis. Siinä on silleen, Windowsissa on silleen, että jos sulla on vähänkin, siis ehkä jos sulla on tismalleen samanlainen kone, niin saattaa toimia, mutta se voi olla silleen, että eri Mac-osoite ei ole sama kone, ei voida käynnistää, että ei sovi, sulla pitää olla uusi lisenssi tähän. Silleen. Tota, katsotaas vielä, että mitä muuta täältä löytyy täältä laatikosta. No täällä on näitä käyttöohjeet, niillä nyt ei ole mitään väliä. Sitten on jotain ruuvei. En tiedä mihin liittyvät. Varmaan siihen, että nämä kumitäpät voi ottaa tästä pois ja sitten tuo SSD voi ruuvata tuolta niin kuin pohjasta kiinni, jos haluaa tehdä silleen. Sitten löytyy tämmönen Vesa-standardin tämmönen niin kuin
metalliläpyskä, eli tämän koneen saa siis kiinnitettyä, niin kuin jos teillä on näyttö, jossa on semmoinen jalusta, jossa, niin kuin, joka tulee sen pöydälle, ja sitten sinne siellä takana on nämä tämmöiset reijät, niin tämän saa sinne taakse kiinni. Et jos te haluatte tehdä semmoisen all-in-one koneen, josta te voitte irrottaa sitten sen, niin kuin sen itse tietokoneen ja vaihtaa joskus, niin tämä on aika hyvä ratkaisu. Sitten meillä on täällä tämä virtayksikkö. Ja katsotaan miten... Eikö ne täällä oikeesti oo? Tämä on kyllä mielenkiintoista. Siis, onks nää tosissaan? Siis... Ei oo vittu mahdollista. Siis täällä ei oo tätä. Tätä vittu kaapelia, joka vittu laitetaan tohon. Onks mut mennyt jotain ohi tai jotain muuta tämmöstä? Mut joka tapauksessa. Mä katon, että onks tuolla laatikossa sitten, mutta tää on siis... Mikä vittu virta lähdetään edes? Kyllä tää Intel oma on, mutta en tiedä, mutta tää on 19 wattia, 19 volttia, 90 wattia. Elikkä tää on tavallinen läppäri virtalähde. Mullahan siis on noita kyllä tossa, mä en tiedä. No on kyllä hyvin ajateltu. Mitä vittua ne on oikein kelannu? Kyllä täällä. Mitä paskaa tää on? Siinä oli semmonen vittu... Siinä olisi muuten siinä kun mä katsoin, niin siinä oli semmoinen joku virtakohta. Mä kelasin, että... No. Kyllä me löydetään jostain tollanen tohon, mutta pitäkää mielessä, näissä ei tule mukana, näissä uusissa kolmi täppästä juttua. Mä en ole ihan varma, että onko siinä vanhassa, ei siinä vanhassa virtalähteessä oo tollaista. Tää virtalähde on kans erilainen, tässä on erilainen plugi kuin tossa vanhassa. Mut joo, se oli semmonen vaihtoehto. Se olisi varmaan pitänyt ostaa sitten erikseen. No enpä olisi vittu ajatellut, että tämmönen yritys tekisi tommosen tempun, mut voi olla, että nää on jotain internationaalipakkauksia. Tää on joku internationaali virtavitun lähde ja sitten ne on ajatellut silleen, että okei, että ne saa sitten ne tavarantoimittajat sitten hoitaa tän jutun. Sillä. Että helvetin hienoa juttua, mutta kyllä mä toimii saan. Mutta joo, tässä oli tämmönen masina nyt sitten. Tällä mä meinaan nyt sitten seuraavat vuodet niin upata mun niinku jutut ja kaikki totuus, että mun videot aikaisemmat niin on upattu tällä. Kiitos. No niin, elikkä siinähän toi nyt sitten puhisee ja tässä nyt kävi silleen, että toi 2,5 tuuman levy, mikä mulla on tuossa vanhemmassa ThinkPadissa, niin sitä ei pysty boottaamaan tällä koneella sen takia, koska tässä on se UEFI-asetus sellainen, että sitä ei saa niinku pois päältä. Mä yritin vaikka millä ilveellä sitä sieltä ja sitten katoin että näissä 11 ja 10 vuoden tietokoneissa niin ei ole niin kuin mahdollisuutta käyttää enää legacy-boottia. No tämähän on Linuxia ajatellen varmaan aika perseestä
Kai sen Linuxin saa asennettua jotenkin silleen, että siinä on se UEFI-supportti sitten, mutta tota, mä sitten, mulla oli onneksi toi, mä ostin siis silloin kauan aikaa sitten jo tämän ThinkPad X280, niin tota, mä sitten laitoin, niin kuin päätin, että mä sitten käytän tätä levyä tässä ja sitten siinä X280, ja tässä on sitten meikän niin kuin tämä totusetsivä productionin setup sitten jatkossa, että tällä mä uppaan ja sitten sillä X280 sitten niin kuin renderöin ja teen muut jutut sitten, mutta tämä oli vähän paska juttu, mutta sinänsä niin onhan se ihan ymmärrettävä, nämä 2,5-tuumaiset levyt on ihan vanhentunut teknologiaa sinänsä, mutta yhden ne toiminut, että, mutta joo, eiköhän tämä ollut tässä. Mutta joo, siis tuulettimen ääni on aika paljon kovempi kuin siinä vanhassa Celeronissa, että näitähän saa Celeronilla edelleenkin, mutta kyllä toi i3, mitä mä nyt tuossa katsoin tuota renderoimisnopeutta, niin on se vähän parempi. En mä tässä koneella siis yleensä näitä videoita hirveästi renderoi, että jotain tommosia lyhyitä, siinä nyt ei ole niin väliä, että mikä se on se prosessori, ne menee niin nopeasti, että uppaamisessakin kestää pidempään, mutta joo, eiköhän tämä ollut tässä. Elikkä tämmönen setupi. Kiitos, että katselitte.